No niin, morjesta vaan YouTubessa ja huudit täällä jälleen kerran Darksidersin nimessä maailmassa ja nyt me mennään kolon. Tota me ei vielä saada valitettavasti. Toi on pelin arvokkaan tommonen, mut kun me tarvitaan vielä yhdestä bossista, niin se työkalu, yksi työkalu, että me saadaan toi, niin me ei saada sitä vielä. Siksi on Sad Panda. Hetkone. Mun pitää varmaan mennä tonne. No, loppu sitten. Mutta täällä on joku tämmönen. Alaspäin. Alaspäin. No niin, mun pitää osua siihen. Noin. Ja sitten, mitä muuta ei tää varmaan ollutkaan. Aijaa. Tuskinpa. Alkaa olla muuten HP takalla vielä. Yksi pallo enää jäljellä. Tai viisi kulmiohan se oikeasti on, mutta... Eiku tänne suuntaan mä pitää mennä. Tästä ylös ja sitten tänne. Ja nyt on vuorossa jälleen kerran... Pusleja. More pusles. Elikkä ensin me käydään täällä. Ei tällä, kun tällä. Mennään tälle puolelle ja lyödään tuo tuolle. Hyvä koppi. Kuka on hyvä, kuka? Siinä oot hyvä, juu kyllä. Varotaan vaan kuolaläiske. Hetkone, mä haluan tästä vaan käydä hakemassa ton suoraan. Mut tonne me ei vielä päästä, ou. Eli tuolla on yksi chesti. Tää olikin hyvässä piilossa. Elikkä tässä kohdassa mun pitää mennä tuonne ylös, jotta me käydään tuolla ensin. Kato tuolla kohdassa. Nice. Oho, lyödään vähän mikrofoniin. Täällä käydään. Hetkone. Tarvitseks mä pommi, että mä pääsen sinne? Vai saaks mä tästä jotenkin... Eiku se on kaks. Kata, tää on just semmonen jump scare paikka, mä säpsähdän kummikku. Joo, mä luulen, että... Joo, nyt ollaan jo vähän liian lähellä. Mä luulen, että me tarvitaan täältä jotakin. Eiku jaa, tuolla. Ylhäällä. Onko okay, täältä varmasti löytyy pömmit, minne mä nyt on menossa? No. Nyt. Kiitos. Olet mukava henkilö. Elikkä tuosta... Lop. Loppista. Unohtu pitää näppäintä pohjassa. Ei, ei sinne. Mut taaksepäin. Noni, nosta minut. On vahva kasvini. Tästä, op. Jei! Taas väärä itemi. Tästä. Chronomancer. No, tääkin auttaa. Syöksähdys. Noin. Ei kun jaa, tää piti mennä tänne. Okei. Okay.
Bombs away! No. Jaa, se oli tämmönen. Ei muistanutkaan tätä. Mut miksei... Jaaha, nää on liittoutunut noiden kasvien kanssa. Täällä minä olen. Tulkaa tänne. Mä en viitti noiden kukkasten keskeyttäjät vastaan tapella. Mä annetaan sut alas sieltä. No, kiitti vaan. Ai, ai. Au. Se on epäreilu, kun teit on 4-5, mua on 1. Kling, kling. No, harvennetaan vähän näitä. Noin, ja sitten vielä viimeinen. Noin. Sitten mennään ylös. Sori kauheasti, jos teitä sattuu jotain, ei ole tarkoitus loukata. Onko täällä jotain? Ei. Mut hei, musta tuntuu, että täällä on... ei ollut. Siellä pääset. Eikä tuolla. Ok. Kaikki tarkistettu. Mut oli kaksi semmoista juttua, mikä mä... tai kolme semmoista paikkaa, minne mä en ole päässyt sen takia, kun... ei oo yhtä itemiä. Oho, kaloja. Tai sähköankeriaita. Jankeriaita. Ankeriaita. No ja sitten tulee tänne. En nyt toivota, että jäädä pukaan. Ei pukannu, hyvä. Sitten mennään ylös. Ja me ollaan jossain paikassa. Elikkä me lähdettiin, eikö emme nähdä sitä tästä sitä paikkaa, mistä me lähdettiin liikkeelle. Ei sitten nähdä. Konko on rekordaanu. 41 minuuttia, elikkä tätä jaksoa on mennyt noin 40 minuuttia. Ei kun 20. Oh, osaan. Se on vaikea, että miinustaa 40-30. Elikkä nyt. Tänne. No niin. Siit päästään kunnon tappakohtaan. Jee, kylpäkää hänen veressään. Oi ku ihana. Kerro toki lisää. Kato helti itsestä. Ei saa haukkua toisiin typeryksiksi. Too strong. Ai, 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 ai. Au, sattu. Too strong, kiu. No ja sit tulee vielä noi vihut. No mitä kai mä tolle pärjää. Hei! Ai jaa, siellä on vielä tommosekki. Täytyy keskittyä väistelemään. Ai. Huonolla menestyksellä. Au. Tuosta. Tästä. Tuosta ja... noin. Sitten seuraava. Ai. Onks teidän pakko olla noin OP-tä?
varsinkin sillä teko useampi. Te lyötte niin sairaan kovaa. Noin. Jes. Sitten enää yksi. Mut silloin apuna toi pieni. Ei oo ihan. Sitten sinut. No. Au. Mä en halua olla viimeisellä. Noin saatiin. Oho. Oho. Noin siitä. Fiu. Ja nyt päästään jatkaa eteenpäin. Miksi muuten käyttänyt näitä aseita? Nää teki ihan kivaa damakea. No, en tiedä. Ei tulla ajatelleeksi sitä. Hei. Hajos nyt. Noin, 3 sielua, jes. Pörtti taas. Käyttää aikaa tohon. Elikkä, sitten mennään tänne. Ja täältä löytyy. Mä muuten luulen, että me tehdään nyt tällä lailla. Mennään tänne. Toi miekka sai just levelin, niin otetaan toi ihmeen bonus XP tosta pois ja hetkinen Google info. Ei kun tota mä haluaisin katto. Google booster on. Ei kun jää taas kytse kaikista parassa. Ok. Pietää toi sit. Ei kun no. Otetaan toi takasi. Ei. Otetaan toi nyt tohon välikästi. Toi tonne. Ja toi tonne. Ja noin. Saadaan skythel, jos lyödään niin paljon sieltä. Liikä hoidetaan ne pikkujumpit tuolle. Katsotaanpaks me mitä oikein saadaan nyt. Tuosta. Ai. Mä muistin just, että mä oon aika lovella. Tosi lovella. Ihan kiosti tästä tulee siellä. Nyt levutaa tää loppu. Aijaa. Sinun vuorosi. Taas on 3-1. Ja sillä yhdellä on hyvin vajaa HP. Hard mode. No. Uop. Ja uop. Fiu. Eli sitten tuolla on toi yksi paikka, minne me ei vielä päästä. Yllätys. Ja mitäs tässä? Jännä valo sitten. Kivet tippuu katosta. Eli hyvä päivä on luvassa taas. Katto sortui jälleen niska. Ja nyt taitaa tulla tämä run and gun kohta. Ei kun näitä kaita. Oppista. Oppista. Sinun varo. Ja siinä. Tää sinä et piin. Toi alas. Kiitos. Noin. Mä en tiedä miten toi niinku parantaa sua, kun sä revit jotakin tämmös ötököit kahteen osaan, mutta... Ja mä tiedän. En mä oo tuntunut ikinä elinvoimani palautuvan, kun mä tapaan kärpäsen. Ja nytten aivan ihana kohta. Meillä... No niin. Katski! Ja meillä on iso mato. Meillä on tornea, jos on puolusta. Mut meillä ei oo meidän ajanhidastusta. Elikkä nyt mun pitää aina kattoo, että jos tarpeeksi kaukana. Ennen kuin mä menen, koska jos se olisi merkitty tossa, niin se syö mut heti. Eli... Nyt kun se on menossa poispäin. Niin yritetään kerätä tästä välistä. Juokse. Noin. Seuraavaksi tonne. Vai tonne tänne. Eli nyt Mortadge on tuolla kulmassa.
Sit jäätään tuolta ja sit menee tonne. Noin, moro vaan sullekin. Mä tässä mitään ajatellut häiritä tai mitään. Noin, me mennään nyt. Ja sit ei kata sitä kohti. Juostaan vaan. Nyt se hyppää sieltä ylös. Ja noin, siinä se onkin jo. Sitten me odotetaan, että se on hetkone tuolla noin. Ei, kun se pääsee vastaan sinne. No koitaan nyt. Vähän huonossa kohtaa kyllä. Ei! Sitten kun se on tuolla, no ei kun hetkone. Miten tää kierrisi tässä? Kääntyy tässä suoraan tähän, ne ok. Elikkä nyt kun se on tuolla. Tuolla ovella. Koska tää on ikävä tapa hypätä näiden puitteen läpi. Tää on hakkeri. Hakkerimato. Juokse. Yes. Huiu. Se oli aika lähellä jo. Tää oli jossakin myy alla. Niin. Sitten. Nyt. Hei. Meidät syödään. Eikö? Ei se ole nääkäri. No hyvä. En mä haittaa. Sitten pisin pätkä juosta. Juokse. Ja sit mä en tarpeeksi kauas tänne, koska mulla on käynyt sillä, että se mato on syönyt mut tästä kohtia vielä. Että juu, mä päästin ekaan yritykseen toi. Normaalisti mulla menee varmaan 20-30 kertaa toi. Sillä se aika ärsyttää kyllä mikä. Ei, ovi meni kiinni taustalta ja jälleen kerran fight. No niin, ettekö te ikinä lopu? Ettekö te ikinä opi? Että mä olisin käyttää skytheä, kun näitä on useampia vastas. Mä vähän pehmentän niitä tällä. Saa pidettyä etäisyyttä. Oho. Noin, sitten vielä viimeinen. Niin, tulee lisää. Jee. Haluan nyt oikein jo 3 tällä hetkellä. Noin ja. Sit sieltä tulee iso kaveri kirveen kanssa. No ne ei oo pahoi. He comes, hän tulee. Okei. Okay. Eiku jaa, niin jo. Tämä kaveri tästä hoidetaan ensin. Noin, saatiin se hoidettu. Ja nyt me saadaan sitten alkaa rannan kankohta. Ennen sitä mä haen tämän täältä. Hetkoneen. Näppäimistä tekee settiä taas. Aha. Sille näppäimistä. Mä osun siihen. Hei. Kohta kuuluu sääli, kun yhdistää. Juosta laittaa. Hei. Sille näppäimistä. What are you doing? Koitais uudestaan virta pois. Ja virta takas päälle. Ei ollut näppäimistä tää kertakaan peliä, niin kun taitaa olla peli itsessä. Nonni, loppaa se juokseminen. I can't stop running.
Mitä täällä? Mun varmaan pitää mennä tänne, joo. Hetkone, tuosta mä tulin. Ei ku... Hetkone, mikäs kohta täyttö? Täällä on chesti, jonka mä oon avannut. Eli täältä mä tulin. Sitten täällä on joku paikka. Niinku tuossa oli vaan tommonen ovi, mikä mä kiinni. Joo. Oli tää oikea suunta. Eli tästä näin otetaan tällainen mukaan. Ja tää on tämmönen kiva. Millä sä ammut tommosia juttuja. Ja sitten sä räjätät. Ui. Piu. No niin. Kaata sitten, kuinka me selvitä. Piu. Noin. No ja toi on vähän hengissä. Ja noin, ei oo enää hengissä. Juu ja tuo tuosta, saadaan vähän sieluja. Et mennä, tuolla oli tommonen. Noin, sinne meni se. Laatikot pois tieltä, että nähdään sinne. Sitten reitään noin tuolta. Mitä? Missä kaikki demonit on? Siinä. Siinä on demoni. Hän tulee. Kyllä täältä minä tulen. No. Tuohon kasan keskellä yksi, niin sinne meni kaikki. Mä en herkkä kääntyvyys tässä vaan. Oho. Käyvä kimppu. Au. Niin joo, tää tekee mun itteekin damakea, eli sen takia mun pitää saada ne hoidettu, että pääsee lähelle, koska... Niin, että tää on turha damake. Kielen teellä takana. Kattomassa, jos täällä on jotakin, ei ollut. Ja nyt alkaa sellainen kohta, missä me saadaan ampua jotakin urakalla. Vai alkaa? Mitä se alkaa? Ei kun jää mun pitää mennä alas. Mennään alas sitten. Jos näin kerran määrät minua tänne. Tuleeko täältä tää? Eikö? Ei sitten. No. No niin, sieltä tulee yksi. Kaveri pissyn kanssa. Ai jo. Noin. Sitten selkää. Eikö tuolta. Etäisyyttä, kiitos. Entä sitten? Täältä vieläkin. Ei haskata ammuksi. Tuohon kaksi. Tuohon yksi. Tuohon yksi. Sitten sieltä toi kirveshiippari ja pyssyhiippari. Laitetaan pyssyhiippari ensin. Ai. No, sinne meni pyssyhiippari. Sitten. No niin, se suunnitteli jotakin. Mitä tällä kertaa?
Haa, saa vaan sillan, noin kiitos. No on hyvä, että te pelkä. Teit on vaan aika pirusti täällä. Teit on 3, vastaa 1. Teillä on kaikki laseet. No on. Ai. Noin, vieläkö? Tuolla on yksi. Oho. Minun muistin väistää. Mitäs seuraavaksi? No jättää eteenpäin. Mä kun jaan jutun sieltä. Ok. Keskitytään pysäyttämään hyökkäys tuohon sillalle. Sieltä tulee heidän tankkinsa. Viimeisenä totta kai. Pimo antaa polvi ja... I used to be adventurelaisuuteen etuken. Explosin arrow on the face. Onko se vielä? Ei. Onko? On. Vieläkö? Ei kai. Dodi ja seuraavat. Pim. Sitten tänne, jatketaan matkaa. Tuleekohan selän takaa vihollisiin, että... Mulla on vähän sellainen fiilis, että sä et taas tullut. Katsotaan. No, tulee. Oho. Tehdään vähän tilaa tänne suuntaan. Sitten käännytään, hoidetaan noin. Tuossa me lähdetään kumminkin reitti. Tuleeko vielä? Tuleehan sieltä. Meikä hoidetaan noin ensin. Oho, tottu näin lähen. Noin. Sitten vielä toinen tuohon, kolmaske. Ja enempää ei tullutkaan. Näin sitten. Eikö tule? Ettekö te ikinä lopu? No niin, ja meillä on high groundi. Etu. No. Tule tänne. Noin. Takaa ei tule ketään. Tuli mitä mieleen, että miksi me ei vaan mätkit miekalla. No seuraat, jotka tulee, niin voidaan sitä hoidella miekalla. Kun niitä ei enää tule, joku tulee. Saataisiin tähän sen levelin, mitä tarvitaan. Oho, vähän räjähtävä. Paljonko me tähän tarvitaan vielä? Noin vähän. Mut kun viholliset loppu. Eli tuolla. Hello! Ei oo enää sitäkään. Mä en tiedä miksi mä räytin sen, mut kai se joku syy oli. Mennään ylös.
ylös, ylös, ylös. Ja kauanko nyt? 1 tunti 4 minuuttia. Elikkä... tämä taitaa olla tässä tämä jakso. Kyllä. Tuolla on tuo areena taitaa olla. Elikkä me palataan seuraava kerralla Darksidersin... Ei, palataan vielä. Odotetaan hetki, mistä palata. Noin. Elikkä nyt me palataan seuraava kerralla Darksidersin pariin. Se on moro.